No niin, hyvää iltapäivää. Näin voi kai tähän aikaan päivästä jo sanoa. Ja meillä oli aamupäivän aikana voisiko sanoa näin, että oli viranomaisia, oli ministeriö, sitten oli metsäteollisuuden edustajat ja MTK metsäomistajien edustajat ja nyt on sitten yrittäjien puheenvuoroja ja seuraavat 3 puheenvuoroa niin on yritysten edustajia tai yritysten edusmiehiä tässä tapauksessa. Ja ensimmäisenä olisi Mikkosen Pasi Metsäkolmio Oy:stä. Eiköhän me lähdetä liikkeelle, ole hyvä. Yes, kiitoksia. Päivää vaan kaikille ja aamulla siinä yhdessä puheenvuorossa sanottiin, että on semmoisiakin ihmisiä kuin yrittäjiä, niin katsokaapa tarkasti. Tässä on nyt yksi semmoinen sitten. Ja tosiaan minä olen vielä toisen polven yrittäjä, eli siitäkin outo tapaus. Ja mulle tietenkin tämä helppo homma ruoan päälle, niin kuin aamulla oli puhetta, että kahvi ja ruoka on tärkeä näissä seminaarissa. Olen kuitenkin valmistellut tämmöisen esityksen, että koitetaanpas lähteä vetämään. Ja tosiaan Pihtiputalta tulee ja toisen polven metsäkoneyrittäjä ja siellä sitten Pihtiputalla ostetaan puuta ja korjataan ja kuljetetaan sitä autolle ja sitten tehdään haketta ja toimitetaan sitä haketta ja sitten sahataankin sitä vielä siinä Pihtiputalle. Ja sitä toimintaa nyt sitten minun isän aloittamana Keijo, niin 71 aloitettu ja sitten toistaiseksi menestyksellä, jos ei uusi polvi onnistu sitä tuhoamaan. Ja puhun omalla riskillä ja omalla kokemuksella, eli 20 vuotta olen ollut näissä hommissa ja tiedokseni aluksi kaikille, että mulla ei ole minkäänlaista metsäpuolen koulutusta sitten, että pelkästään kokemuksen kautta kerron tätä tarinaa. Ja aihe oli kannattavan puuhankinnan kulmakivet ja näytän yhden kuvan, yksi malli, 2015 Appiukon siskonmies harrastaa tämmöistä, tai itse asiassa se ei harrasta, vaan se tekee työkseen tämmöistä hommaa. Ja Kokkolan kaupunki ja Vaasan kaupunki maksaa näille palkan tästä työstä, että tämmöistä urakointia vielä olemassa on. No sitten itse asiassa tuossa vasemmassa alakulmassa niin näkyy herra kypäräpäässä ja se sattuu olemaan täällä paikallakin ihan vahingossa, että en kerro kuka. Mutta ajattelin heittää näin talvisodan hengessä, että tässä on meidän yhteinen vihollinen, koska se yhteinen vihollinen yhdistää sitten tätä meidän omia rivejä. Eli jokainen ymmärtää Brasilian eukalyptuksen ja se kasvaa sitä vauhtia, että se vähän niin kuin pelottaa meitä. Onneksi minulle kerrottujen faktojen mukaan se on niin huonoa se kuitu, että me ei tarvitse olla huolissaan, mutta jos me tämä oma pesä sössitään, niin sitten meidän pitää olla huolissaan niitä asiasta. Ja Tomi tyhjensi aamulla pajatsoa siihen malliin, että osaksi on mulla samoja ajatuksia. Mun mielestä 3 tärkeintä asiaa tässä kulmakivet: luottamus, tehokkuus ja notkeus. Ne on jossain määrin meidän vahvuuksia, meidän heikkouksia ja sitten kehitettävää sektoria. Historian taakka, eli noin 100 vuotta sitten näitä tarinoita Pihtiputalta, Kainuusta, mistä tahansa, että se pennillä ostettu isännältä motti sitä mehtää ja sitten sitä kannetaan sitä samaa taakkaa vielä nykyisissä puukaupoissa. Nyt sitten kun siihen yhdistetään tämä, että tällä hetkellä on suuri savottaja, kartellikäräjät, niin siinä sitä on luottamuksen kanssa tekemistä. Sitten näin niin kuin koneyrittäjänä ja tuolta kannonjuurelta lähteneenä, niin kyllä mä oon 20 vuotta ihmetellyt sitä, että miten ihmeessä tällä alalla olla näin paljon näitä tekijöitä, toimijoita ja tutkimuslaitoksia, jotka tutkii samoja asioita ja päätyy eri lopputuloksiin ja sitten 10 vuoden päästä tutkitaan samaa. Ja se puuhan kasvaa sitten sen 100 vuotta tai 80 vuotta. Ja puun tuottajan pitää pystyä luottamaan siihen, että se saa kilpailukykyisen hinnan sitä puusta, koska se, joka kasvattaa puuta, kasvattaa sitä
todennäköisesti saadakseen sitä rahaa. Totta kai on muitakin syitä. Sitten koneyrittäjänä niin tämä oma valvonta, sitä tehdään nyt joka sektorissa. Aikaisemmin oli ukko joka hommaa vahtimaan sitä ja tulee tarkastamaan ja mittaamaan. Ja nyt on sitten tullut omaa valvontaa ja me itse valvotaan omaa työtämme. Meillä on lakeja ja meillä on sertifiointeja. Niin tarvitaanko kaikkia toimijoita? Puun tuottaja, puun ostaja, koneyrittäjä, kuljetusyrittäjä, sahuri, sahatavaran käyttäjä, myös se kuiduttava teollisuus. Kaikki ollaan samassa veneessä ja samassa ketjussa. Ja sen ketjun tarkoitus on tuottaa niitä kilpailukykyisiä puupohjaisia tuotteita asiakkaalle. Jokainen vettää vähän omaan suuntaan, mutta silti pitäisi samaan suuntaan sen verran mennä, koska tämä on meidän yhteinen tavoite se, että se pöytä taikka lankku taikka ovi taikka hirsitalo, niin se menisi vielä ulkomaille, jolloin saataisiin rahat sieltä ulkomailta. Sen jälkeen tämä homma pyörii. Sitten tämmöinen perusasia, että Venäjälle investointi sisältää maariskin, niin eihän nyt voi olla niin, että Suomen puunkäyttölaitoksen rakentava yhtiön pitää miettiä tämmöisiä perusasioita. Venäjällä kyllä pitää miettiä, mutta ei Suomessa. Puun saatavuus ja toimintaympäristön vakaus, niin lainsäädäntö ja tuet ja nämä tämmöiset perusasiat, nämä pitäisi olla niin itsestäänselvyyksiä meillä. Sitten luottamuksesta mennään siihen tehokkuuteen. Sähköinen puukauppa, ja siitä puhutaan nyt paljon, ja ollaan vähän niin kuin veetsilmissä mekin toimistolla naurettu, että me ollaan 10 vuotta lähetelty sähköposteja ja saatu karttoja motoihin ja kuviotietoja ja sehän on ollut olemassa jo kauan. Siltä puuttuu vaan se dataa sieltä niin kuin aamulla kuultiin, niin kun meillä on se metsävaratieto siellä avoimena, niin sen jälkeen se metässä juokseminen vähenee. Silti väitän, että kukaan tästä porukasta ei osta esimerkiksi 100 000 euron mettätilaa käymättä metässä. Varmasti käyvä. Ei luoteta 5 vuoden päästä, en usko, että luotetaan siihen, että se kone näyttää tuota, niin sitten me lähdetään katsoa, että onko se niin. Jos joku päivä nähdään se päivä, että se on niin luotettava se tieto, että ei sillä tarvitse käydä, niin silloin se on oikeasti tehostunut taho. Sitten meillä on maailman tehokkain toimitusketju tehtaalle. Meillä on pienet, metsäläkoko on pieni, kauppakoko on pieni. Se kun rinnastetaan, meillä on parin puutavaralajeja, niin se kun lasketaan siihen, niin meillä on ihan ylivoimaisesti maailman tehokkain ketju. Siinä eukalyptuskuvassa niillä on 1 tavaralaji, ja ne ajaa sitä tehokkaasti ja kasvattaa tehokkaasti. Mutta niille polosille, kun löytäisi tämä meidän paletti, niin ei tulisi mitään. Ja siihen viitaten meillä on maailman parhaimmat kuljettajat. Ne on parhaiten koulutettuja, ne on tehokkaita. Jos on Ponssen juttuja joskus kuunnellut, ne sanoo, että kun motokuski pitäisi tehdä semmoista, joka ei osaa lukea eikä kirjoittaa, niin meillä nyt semmoiset perusasiat tietenkin on kunnossa. Silti meillä on varaa ajeluttaa niitä motokuskeja ja autoja tyhjänä ympäri maakuntaa. Tämä on vanha vitsi, mutta Pihtiputalta meidän motokuskit hyppää kuoaikaa hiluksia, ne pyyhkäisee Viitasaarelle ja sitten Viitasaaren metsäkympin motokuskit hyppää hiluksia ja ajaa Pihtiputalle sitten siinä rajalla morjestaa näin ja sanoo, että miettii, että kenenkään rahat tässä lisääntyy. Eli meillä on vielä varaa tehdä sitä. Ei ole tarpeeksi tiukka kilpailu vielä. Selkeästi yhteistyössä, verkottumisessa, tiedonkulussa ja kuljetuksessa on vielä kehitettävä. Asko on ollut mukana tämmöisessä taksilavettisysteemissä ja kaikkien tämmöisten yhteisten resurssien kehittäminen, koska me kuitenkin sanotaan, että 100 kilometrin ympyrässä, esimerkiksi Pihtiputaalla, niin siinä pyörii semmoinen 40 motoa hakkaa. Niin sieltä löytyy tehostettavaa ihan varmasti. Se on kyse vaan meistä itsestämme, miten me saadaan se fiksusti hoidettua. Sitten tuo koneiden käyttöasteet, niin jos eukalyptuskorjuuseen verrataan, että ne sunnuntaina 1 vuoroon parkissa verrattuna meidän koneisiin, niin kyllä meillä vielä on tekemistä. Ja sitä kautta meillä kapasiteettia kyllä on.
Ja silloin me ei tarvita välttämättä uusia yrittäjiä, mutta kuin eläköityneiden tilalle. Uusia kuljettajia tarvitaan lisää. Ja kun saadaan se muu asia toimimaan sillä tavalla, eli sitä kohta lisää. Tehokkuudesta tämä osa-optimointi, eli silloin kun meillä jokainen palikka on eri yrityksen hoidettavana, jokainen toimija pyrkii maksimoimaan sen oman voittonsa, koska hänen kuuluu ajatella omaa yhtiössä etua ja maksimoimaan sitä. Niin silloin se ei toimi hyvin se ketju. Tai siinä on paljon enempi haasteita. Ja sitten kysymyksenä, mikä on se optimaalinen yrityskoko, eli jos otetaan 15 vuotta taaksepäin ja verrataan nytteen, niin esimerkiksi koneyrittäjien niin yrityskoko on kasvanut ja se hakee sitä muotoaan sinne 10 motoon jonnekin nurkille ehkä. Silloin talossa on toimihenkilöitä jo ja niitä tehtäviä, mitä isot firmat on luovuttanut alaspäin, ne tulee hoidettua. Sitten aamulla oli taas puhetta tästä kausivaihtelusta, niin Venäjällä kelirikko tarkoittaa sitä, että puuta ei voi kuljettaa. Ei yksinkertaisesti pysty. Ja taas täällä meillä se kausivaihtelu, niin se on usein keinotekoista ja se on meidän itsemme aiheuttama. Varanto on yksi semmoinen asia. Sitten tämmöinen kausiluontainen puukauppa ja sitten yksityistiet versus valtion tiet kautta kelirikot, niin meillä on todella paljon tekemistä tässä vielä. Enkä itse henkilökohtaisesti usko siihen, että vaikka meillä olisi sponssissa minkälaiset anturit, niin sitten me voitaisiin vuoden päästä taas katsoa joltakin tietokoneelta, että silloin siellä se kanto tovere ja nyt on ollut 5 astetta lämpöisempää, niin nyt se kantaa varmaan vieläkin. Ei pelitä niin. Joku päivä voi, mutta ei. Vielä pitää käydä katsomassa ja pitää käydä toteamassa se, että pystyykö tekemään. Silloin tarvitaan vielä niitä tekijöitä. 3. asia, notkeus. Kukaan ei osta piimää, jos tarvii maitoa. Jos tarvitaan 3/1 latvatukkia, niin sitten sitä ostetaan sitä 3/1 latvatukkia. Ja sitten kuukauden päästä se myyntimies sanoo, että ei se mene enää kaupaksi. Ja sitten sä oot ostanut sitä pitkäksi niin sanotusti. Ja sitten sun pitäisi hakata sitä 2 vuotta, kun kauppakirja on merkitty ja luvattu isänä, että 3/1 latvatukkia hakataan. Niin mihin hittoon sä ne sitten laitat ne puut? Niin ei ole kovin notkea systeemi. Ja jos talvet menee tämmöiseksi eikä saada fiksummaksi tätä omaa pesää niin sanotusti, niin sitten pitäisi 3 vuoden kauppoja ruveta tekemään. Niin minkälainen fakiri tarvii siihen oikeasti tietää, että 3 vuoden päästä niin mitä jostakin puutavaralajista saadaan sitten. Ei semmoista olekaan. Tai jos on, niin voi tulla meille töihin. Sitten kyseenalaistetaan tälleen, kun itse tulen pienestä firmasta, niin tämän isot organisaatiot, eli isot metsäfirmat ja sitten pienet metsäfirmat versus, niin tämä notkeus siinä, että kyllähän pienet on vikkeliä ja monesti liiankin vikkeliä, mutta se, että iso laiva kääntyy hitaasti ja kun se kääntyy hitaasti, niin se on kustannuksia siinä vaiheessa, kun todetaan, että nyt mennään vähän väärään suuntaan. Ja sitten tästä tiedosta ja tietojärjestelmistä, niin olisiko 97, minä olen ensimmäisen kerran törmännyt kuljetuksen logista, oliko se Kulo-ohjelma vai mikä se oli nimeltään Metsä Groupissa ja siitä 10 vuotta. Sen systeemin tarkoitus oli se, että vähennetään näitä pieniä eriä, eli nökkösiä. Autometsä sanoo nökkösiksi. Sen kulojärjestelmän tavoite oli se, että nökköset saadaan pois. Ja 10 vuotta siitä, kun se on jo erinomaisella tasolla se, niin suurin ongelma siinä systeemissä oli sen ne nökköset. Eli se järjestelmä toimi hienosti, mutta edelleenkin se kysehän on niistä nökkösistä, niistä ihmisen toiminnasta. Ei se itse järjestelmä pelastanut mitään. Automies jätti sen nökkösen sinne, niin se on edelleenkin siellä, vaikka se järjestelmä sanoo mitään. Nykyään mä oon kuunnellut Log4Shea ja sen kehitystä tuossa meillä ei ole sitä vielä käytössä. Tulevaisuudessa voi ollakin,
mitä suurempi järjestelmä, niin sitä hitaampi se ottaa käyttöön, sitä hitaampi se on kouluttaa, sitä hitaammat on sen muutokset siihen. Nyt nämä web-pohjaiset softat, mitä aamullakin viitattiin siihen, että kännykällä voidaan jo, niin on paljon yrityksiä, joissa kännykällä kirjautetaan töihin, töistä pois, saadaan työohjeet kännykkään. Se on nyt arkipäivää, mutta kuka muistaa sen ajan, kun metsureille tuli Nokian, en muista puhelinmallia, joka ei toiminut, ja sitten metässä ei ollut kenttää, ja metsurin piti sitten ilmoittaa sillä, että hän on töissä, ja siinä oli vielä kuviotiot siinä. Ja sitten kun se kaveri ei edes nähnyt sitä, se oli niin pieni se näyttö. Niin ihan pikkusen on siitä edetty, mutta ymmärrätte sen, minkälainen muutosvastarinta on tullut semmoiselle kaverille, joka on saanut sen toimittavan vehkeen aikanaan kätteen. Niin meppä sillä ehdottomaan, että mulla on tämmöinen uusi systeemi, haluatko kokeilla? Se sanoi, että pistä se sinne. Eli web-pohjaiset ne on, monet tietää ja käyttääkin semmoisia, eli ne on tietenkin ei ole laitesidonnaisia. Ja sitten on päivitykset, kaikki muut on älyttömän näppäriä. Sitten tämä karttajärjestelmät, ilmakuvat, metsävaratiedot, niin otan oman kantani tähän asiaan sillä lailla, että jos mä kerron tämän Viron esimerkin ensin. Eli Virossa 10 vuotta sitten kaveri näytti mulle, se meni minun tietokoneelle, kun mä rupesin puhua, että meillä on tämmöinen ongelma, että olisi hieno, kun saisi tietokoneelta lähetettyä, näkisi kartat ja isännän puuvarat ja sitten näin eteenpäin. Niin 10 vuotta sitten kaveri kysyi, että onko sulla läppäri, niin mä näytän. Se kirjautui omilla tunnuksilla sivuille ja näytti mulle liveenä niiden kiinteistöjärjestelmästä pyykinpaikat hänen omasta tontistaan, ja se on avointa tietoa kaikille. Pyykinpaikat, kuviotiedot, puuvaratiedot sieltä. Se oli täysin avoin järjestelmä. Ja se avoin järjestelmä on nykyään luonut sen, että kun se on kaikille avoin, nyt softan kehittäjät on tehnyt mitään villeimpiä ohjelmia sen tiedon pohjalta, mitä sieltä saa luettua. No, tästä samastahan puhuttiin äsken, mutta muuten ihan hyvä juttu, mutta kun me ollaan 10 vuotta on jäljessä. Ja se taas tähän notkeuteen sitten. Ja toiset on tehnyt sen jo. No onneksi Viro meistä on ajanut ohi sillä sektorilla, mutta kuitenkin. Ja metsävaratiedosta sen verran, että jos tulotiedot, paljonko sä tienaat, on julkisia. Sitten jos sä omistat osakeyhtiön, niin kuka tahansa voi ostaa vitosella kaikki tiedot, mitä niin siitä osakeyhtiöstä on saatavilla. Niin kuinka ihmeessä sitten se voi olla se isän omistaman metsän, paljonko sillä hehtaarilla on puuta tai paljonko sillä on mettää, niin voiko se olla semmoinen tieto, että se sitten ei ole, niin kuin, mitä siinä varjellaan, mun näkökanta on semmoinen. Kuka tahansa, Suomessa on jokamiehen oikeus, kuka tahansa voi kävellä sinne mettään ja ruveta mittaamaan paljon siellä on puita ja arvioida sen pinta-ala. Siinä on se arvo, jos joku haluaa sen tietää. Niin voisiko se olla nyt sitten oikeasti, vaikka nyt sitten organisaatiolle 50 ja vuodessa tai jotakin, niin julkinen. Tähän ollaan menossa. Sitten metsäalasta vielä. Tosiaan mun on varaa paukutella henkseleitä, koska en ole metsätalousinsinööri tai muu. Niin metsäalahan on jopa tunnettu siitä, että alalle hakeutuu ihmisiä jatkuvaa muutosta karkuun. Kun muut alat muuttuu, niin metsäala pysyy. No totuushan ei ole niin, mutta kuitenkin tässäkin on peiliin kattomista. Ja sitten tämä viritetty ketju, niin kyllä se ketju taipuu sitten oikeasti. Kyllä motokuski pystyy vaihtamaan lennossa mittoja toiseen toimituspaikkaan. Autot vaihtaa suuntaa sähköpostilla. Melkein viikoittain tällä hetkellä tulee sellutehtaalta ilmoituksia, että joku on rikki jossakin, älkää tuoko puita. Ja se on minuuttihommaa. Ne puut saa tuo, jotka on kyvissä. Sehän on ihan arkipäivä. Ei se on vaan sitä viritettyä ketjua. Sitten tuo viimeinen kohta, niin hyvän ja huonon leimikon välinen hintaero on liian pieni. Se tarkoittaa sitä, että se liittyy notkeuteen sen takia, että ostajat ostaa sillä samalla hintaa niitä kaikkia leimikoita. Ja sitten se isäntä, jolla on hyvät metät ja hyvin hoidetut metät, niin se saa sen saman hinnan kuin se, jolla on ihan rääseiköt. Ja mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että se kompensoi se hyvän metän omistaja niitä huonoja mettiä.
Ja kun ajatus on kuitenkin se, että markkinatalous toimisi jotenkin niin, että huonosta maksetaan vähempi kuin hyvästä. Siitä saa huonompaa laatua, huonompaa sahatavaraa, huonompaa jatkojalostetta. Sitten tässä onneksi tuo Tomi pelasti aamulla. Tästä on hävinnyt noin nimikkeet, mutta kysehän on siis siitä, että sahatavara, hinta, hakkee, lämpö, tukihinta ja sitten miten se hajoaa tänne alaspäin. Tuossa on hakkuu ja ajo on tuossa. Eli oikeasti tämä on plus- ja vähennyslaskua. Ja sitä ei kuitenkaan, tätä ei tuoda metaomistajalle, tätä ei avata julkisesti taas. Tämäkin on hauska, mä rupesin kaivaa tätä, mistä mä löydän tämmöisen Ponssen sivuilta, niin Eli tämä on avointa peliä. Siihen kuuluu nämä tietyt kustannukset ja sitten saha saa tai jatkojalostaja saa markkinoilta sitten sen euromäärän ja sillä pitää elää. Ja mihin tämä liittyy? Tämä liittyy siihen, että mistä näistä, jos tämä on ainoa, joka elää, niin mistä näistä oikein leikataan? No näin koneyrittäjänä mä sanon, että ei mistään. Mikä joustas? Tukihinta joustas. Jos sahat tai jatkojalostaja ei pysty tekemään tulosta. Edelleenkin yhteenvähennyslaskua. No sitten kukaan ei vielä avannut peliä tuosta, ainakaan nukuinko aamulla, niin nämä rakennusmääräykset, niin ne on, mä itse tykkään, mä asun Hirsitalossa 20 vuotta asunut, enkä ole tullut tämän sairaammaksi siellä. Ja on sitä mieltä, että betonirakennukset on syvältä. Niin kun kummelin 25-vuotis vuosi on menossa, eilen kattelin sitä ja naureskelin sille Kanada-vitsille, niin oikeasti, olisiko se nyt 3 kuukautta sitten olin tämmöisessä vastaavallisessa tilanteessa, jossa kerrottiin, että suomalaiset puurakentajat käy Kanadasta katsomassa mallia, miten rakennetaan puutaloja. Ja mua rupesi aika paljon kyrsimään sitten se, kun mä nyt suomalaiset asunut varmaan niin siinä Hirsitalossa sen 300 vuotta, vai kauanko täällä nyt on asuttu. Niin sen ajan, kun minä olen Hirsitalossa asunut, niin on puhuttu siitä puukerrostalon, että puukerrostalot tulee Suomeen. Siitä on 20 vuotta aikaa. Niin taas tämä notkeus. Niin nyt puhutaan uutena asiana, että puukerrostalot tulee. Niin on saakeli ihme homma, että tämä voi näin hiasta olla. Sitten semmoinen tuon puun niin kuin liikkeelle saannista vielä se, että Kärkkäisen Matin esityksiä monet on käynyt katsomassa ja kuuntelemassa. Ja se, mikä jäi viimeksi mieleen, on se, että onko systeemissä jotain vikaa, jos ainoat tilanteet, milloin Suomessa rupeaa puu liikkumaan siltä tilalta, niin on avioero tai kuolema. Että olisiko vähän pykälissä viilaamista vielä, mutta selkeästi hänellä oli näyttää taulukko silloin, että nämä on 2 asiaa, milloin tilalta rupeaa mehtä kaatumaan. Juuri muuten ei. Ikävä kyllä, me ollaan oltu todistamassa nyt tuossa Pihtiputaalla, ollaan Kiuruveden lähellä siinä, ja Kiuruvesien vieremä on Suomen suurimpia maitotuottajia, eli siellä on isoja maitotiloja. Niin nyt on semmoinen 3. pykälä sitten, eli kun valtio ei ole maksanut tukia, niin nyt on ruvennut Kiuruveden metät liikkumaan. Mutta se on taas tämmöinen pakon, että eihän me tietenkään tätäkään toivota, mutta tämmöinen on saatu todistaa. Aamulla tuossa kun istuin, niin motokuskilta tuli kuva ja oltiin ostettu semmoinen kohde, jota näin jälkiviisinä varmaan voi sanoa, että jos pitänyt ostaa, jos antaa MHYn puun korjulle se. Tämä motomies on keksinyt aivan legendan ja se on siis motomiehen kannanottoasia. Eli valtion pitäisi tehdä semmoinen laki, niin kuin noista seurakunnilla on tuo hautapaikka.
että jos et hoida sitä sun hautapaikkaa, sä menetät sen valtiolle. Ja jokainen voi kannalta ajatella sitä, mutta Motokoski oli sitä mieltä, että liian paljon koneet on semmoisessa kohteessa, jotka on hoitamattomia kohteita. Miksi näille ei saada tehtyä jotakin? No sitten me yritetään selittää kauheasti, mutta oikeasti taas, miksi niitä ei saa hoidettua kuntoon? Ja tässä on kuva, mistä meidän talo on aikanaan alkanut. Kiitoksia. Kiitos Pasi, se oli oikean yrittäjän puheenvuoro, ihan hieno juttu. Oliko näihin, tässä oli joku vähän tämmöinen provosoivakin ehdotus, jos mä ymmärsin oikein, niin olisiko niihin kommentteja? Kyllä nyt jollain tähän on, ihan varmasti. Ei ollut tarpeeksi provosoiva. Ei näköjään ollut. No mä teen sitten tämmöisen, no niin mä arvasin kyllä se MTK sieltä jyrähtää. Niin, Pasilla oli hyvä kuva. Se on ihan totta, että sitä pylväsviidakkoa, minkä sieltä Ponssen sivulta löysit, niin eihän sitä juuri ole avattu, mutta se kommentti tähän. Missä niin on sanottu, että vain yksi pylväs joustaa? Ei, nimenomaan ei ole sanottu missään, niin kyllä. Siis jos mietitään, että sillä kuiduttavalla teollisuudella tehtiin 1,5 miljardia suurin piirtein, taittiin olla viime vuonnakin enemmän. Niin missä siinä lukee, että sahateollisuuden pitäisi tavallaan pitää se puukauppa käynnissä ja sinne pienelle pykälälle, jos se on plussaa tai se voi olla jopa miinusta, niin se yhtälö ratkaisisi tämän. Kyllä kai, jos tämä oikeasti Suomen puukauppa halutaan pitää käynnissä ja huolehtia tästä elämisen edellytyksistä, niin on siellä joku toinenkin tolppa, jolla tätä asiaa voidaan hoitaa. Kyllä, ja sitten oikeasti minun viestini oli se, että mä henkisesti edustan tätä sektoria täällä. Eli sahuri sahaa niin tehokkaasti kuin se osaa ja tukki maksaa sen, mutta tätä sektoria. Eli tämä sektori on meillä kuitenkin, tämä on hyvin hiottu ja se pelaa. Joo, kiitoksia. Palataan sitten vielä paneelikeskustelussa tähän asiaan, mutta kiitos siitä, että yrittäjältä löytyy aikaa. Kiitos. Se on hieno juttu. Sen verran tämmöinen välikevennys, kun tuossa oli 5-6 vuotta kirjoittelemassa lakiehdotuksia, niin kyllä se vaan aika vaikeaa on tämä lainsäädäntö Suomessa tehdä, etenkin jos se muuttaa jotakin. Ja vaikka tiedetään, että olisi pakko muuttaa, niin ei sitä niin kuin saa aikaiseksi. Minusta ääriesimerkki on tämä metsähallituslaki, joka nyt toivottavasti tällä viikolla menee, mutta se on ollut 6 vuotta kirjoitettuna ja 6 vuotta on tiedetty, että se vaan pitää tehdä ja koko tämä aika on vatuloitu. Nyt kun on pakko tehdä, niin nyt sitten viime hädässä se saadaan loppuviimeksi aikaisin. Mutta yrittäjistä sitten yrittäjien edustajiin ja meillä on täällä sekä puun korjuu että puukuljetuspuoli ja oliko niin, että Simo aloittaa, eli Simo Jaakkola Koneyrittäjien liitosta ja sitten jatkaa Palojärven Kari Skallista ja teillä on molemmilla nyt sitten 15 minuuttia aikaa, että nyt katsotaan tämä yrittäjäjärjestöjen välinen yhteistyö, että kuinka se toimii. Että tehdään tämmöinen 50-60 jako kuitenkin sitten. Ole hyvä, Simo. No niin, kuuluuko tämä? Kuuluu. No niin, hyvää iltapäivää vaan minunkin puolesta. On mukava päästä kertomaan tänne yrittäjäjärjestön näkökulmaan näihin asioihin ja on pyydetty puhumaan osaamisen kehittämisestä tai haasteista osaamisen kehittämisessä ja rekrytoinnissa. Puheenjohtaja tuossa yhdessä kommentissa sanoi, että ei pitäisi niin negatiivisesti markkinoida, viittasi tähän metsänhoitoyhdistysten palveluihin. Minä otan sitten positiivisen lähtökohdan. Koneyrittäjät ovat viimeisen 3 vuoden aikana korjanneet tässä maassa noin 165 miljoonaa kuutiota puuta. Laatu on ollut hyvää ja niin kuin Tomi Salo sanoi, niin kilpailukyky kansainvälisesti mitaten, meidän palkki oli noin puolet siitä, mitä muissa maissa. Ja Pasi Mikkonen toi esille, että kuskithan joustaa tänä päivänä miten päin vaan ja ovat maailman parhaita. Eli siinä on meillä lähtökohdat ja siinä meni saman tien minun alustukselta pohja pois, koska mitäs haastetta tässä osaamisen kehittämisessä nyt sitten enää on, kun me olemme tämmöisen tilanteen jo saavuttaneet. Lähtökohta kuitenkin on se, että
meillä on hyvä kilpailukyky, mutta me tunnistamme sen, että myös koneyrittäjien pitää se kilpailukyky säilyttää ja milloin me sitä tietysti vielä parantaa. Samalla homma pitäisi olla kannattavaa. Sitten meidän pitäisi tulevina vuosina hakata vielä se 10-15 miljoonaa kuutiota lisää ja ottaa koko prosessista hieman isompaa vastuuta kuin mitä tähän päivään mennessä on otettu, jolloin siitä tulee kyllä sitä kehittämisen haastetta tuohon kehittämiseen ja myös rekrytointiin. Eli meidän täytyy pitää huoli meidän osaamisesta. Mutta mistä me ponnistamme? Mikä tuo luku on? No jokainen tietää, että se on 0. Se on, en alkaa vastausta, mä luulen, että täällä on paperit, mitä olisi jokainen voinut kirjoittaa, mutta vastaus on, että tuo on keskimääräisen koneyrityksen palkkakorjattu nettotulos vuodelta 2014. Se on se lähtökohta, mistä me lähdemme kehittämään meidän toimintaamme. Ja tämä on myös varjopuoli sille kilpailukyvylle, minkä me olemme saavuttaneet, mitä me toisaalta ylpeänä esitämme, mutta se on valitettavasti johtanut siihen, että jos tuossa olisi vielä käppyrää taustalla, niin me olemme tulleet 10 vuotta alaspäin. Nyt ollaan ehkä pohjalla ja tästä lähdetään eteenpäin, mutta siinä meillä haastetta on, kun me ajatellaan, että meidän pitäisi kehittää meidän toimintaamme. Ja tuohon olen nyt sitten yrittänyt summata se, että mitä kaikkea meidän pitäisi kehittää, missä meillä niitä ongelmia korjuuyritysten näkövinkkelistä on. Ja kun nimenomaan pidetään mielessä, että nyt puhutaan siis osaamisen kehittämisestä ja rekrytoinnin haasteista, niin tuohon on yrittänyt kasata keskeisimmät haasteet. Toki näitä varmaan on muitakin ja tässä salissa on lukuisa joukko yrittäjiä, jotka ovat tässä suhteessa vielä, voisivat olla minua parempiakin puhumaan näistä haasteista. Mutta yksi keskeisimpiä haasteita meillä on suuri kausivaihtelu, mikä on tullut itse asiassa monessa puheenvuorossa täällä jo tänään esille. Ja jotta me sitä kausivaihtelusta selvitään tässä maassa, niin sen varjopuolena on, että meillä on aikamoinen ylikapasiteetti myös tässä maassa, koska yhtenä kuukautena me korjaamme 6 miljoonaa ja sitten palaan tähän myöhemmin, niin korjataankin vain 2-3 miljoonaa kuutiota. Meillä on siis 6 miljoonan resurssit, mutta niitä käytetään paikoitellen kovin huonosti. Meillä on korjuu valitettavasti aika tempoilevaa tänä päivänä. Välillä mennään tukkaputkella niin sanotusti ja sitten taas pidetään huilia viikkoja, taas kiihdytetään ja taas jarrutetaan. Tätä on ollut viime vuosina enenevästi. Meillä teetetään niin sanottua tuottamatonta työtä. Tämä tarkoittaa sitä, että kun me olemme näitä prosesseja hioneet ja vieneet eteenpäin, niin se on tarkoittanut sitä, että koneen kuljettaja tekee yhä enemmän sellaista työtä, jota ennen teki joku muu siinä prosessissa töissä oleva. Sinne on tullut suunnittelutehtäviä, sinne on tullut omavalvontatehtäviä, niin kuin tässä kuultiin ja niin poispäin. Ne vaan tahtoo olla semmoisia työtehtäviä, joista ei tahdo sitä tulovirtaa syntyä, päinvastoin kone saattaa seisoa. Ja näitä näyttää nyt, kun me kehitämme näitä metsävaratiedon päivityssysteemejä tähän valtakuntaan, niin toiveita siitä, että hakkuukoneilta ja sieltä metsässä työskenteleviltä kerätään yhä enemmän tietoa, ja siinä on suuri vaara, että se on sellaista työtä, että se ei tuota sitten kuitenkaan yrittäjälle sitä tulovirtaa riittävästi. Heikohko talous, tällä tarkoitan sitä, että okei, niin kuin sanoin, tasokin on tällä hetkellä heikko, mutta tarkoitan ehkä tällä nimenomaan siitä yritysten suht pienestä koosta tulevaa heikkoutta, kun pidetään mielessä sitä, että pitäisi kehittää omaa toimintaa. Eli se pieni yrityskoko, niin se vaan ei tuo niitä lihaksia, millä kehittää sitä toimintaa. Ja kun siihen yhdistetään tuo huono kannattavuus ja heikko omavaraisuus, niin meillä on lähtökohdat taloudellisesti hieman heikot, ja ne rajoittaa pienyritysten omaehtoista kehittämistoimintaa. Ja väittäisin, että myös kehittymistä tukevaa rekrytointia. Sitten voisi sanoa, että johtaminen yhteisnimikkeenä, niin siellä on paljon puutteita ja kehitettävää. Näistä hieman tarkemmin lähes kaikista vielä muutama kalvo. Eli kun puhuin tästä kausivaihtelusta, niin tuossa on se viime vuosien kuva. Ja niin kuin näette, niin toi nyt kuvaa, miten eri kuukausina vuodessa
puunkorjuu Suomessa ajoittuu. Tämä ei toki täysin kerro sitä kausivaihtelua, koska siellä sitten hakkuutapojen osuudet vaihtelee, että jos me tehdään kesällä esimerkiksi jotain harvennushakkuita pystyttäisiin tekemään, niin sieltä ei tule paljon puuta, tai tehdään energiapuun korjuuta, no se ei ole näiden lukujen takana, niin tulee vähän puuta, mutta kuitenkin tulee liikevaihtoa, koska työtunteja mottia kohden syntyy enemmän. Mutta kaiken kaikkiaan joka tapauksessa meillä on suuret kausivaihtelut. Eli meillä on resurssit viime vuosien lukujen huipun mukaan laskien, niin meillä on vähän yli 6 miljoonan korjuuseen pystyvät resurssit olemassa, ja niitä käytetään vain 1 kuukauden aikana niin tehokkaasti. Muut kuukaudet ollaan sen alla, ja kyllä tämä luo niin kuin vaikeuksia sekä sinne talouspuolelle että myös siihen rekrytointiin. Kuka haluaa työskennellä tuollaisissa olosuhteissa? Kaivoin sitten viime vuoden tilastoista vielä, että miten se viime vuonna, miten me koneita käytimme ja miten me henkilöitä työllistimme. Tämä on Luken tilastoista, joka kuvastaa sitä, että paljonko meillä koneita on ollut käytössä, niin kun tuosta tuo hakkuukoneiden osalta nähdään, niin huippu oli siellä noin 1700 konetta ja pohja oli tuolla 1100. Eli sillä välillä liikutaan ja niin kuin näette, niin se on myös vuoden eri aikoina vaihdellut kovasti. Ja samaten työssä olevien työntekijöiden määrä. Eli sellainen 1/3 gäppi, mitä siellä täytetään ja liikutellaan, niin kyllä se melkoisen haasteen tuo siihen, että me houkuttelemme ihmisiä tänne töihin, että tulee mukaviin metsähommiin, niin sä joudut tekemään siellä niin kuin aika lailla vaihtelevasti niitä töitä. No sitten siitä tuottamattomasta työstä voitte, jos materiaalia katsotte myöhemmin, niin perehtyä tähän muualla paremmin, mutta ihan miksi tämmöisiä lukuja täällä on, niin tuo 120 minuuttia tuottamatonta työtä viikossa niin tulee siitä, että me teemme kyselyn meidän yrittäjille, että paljonko he tekevät tai arvioivat, että heidän kuljettajat tekee erilaista suunnittelutyötä, omavalvontatyötä, erilaisia asiakkaiden toiveita täyttävät muuta kuin sitä puunkorjuuta. Ja keskimäärin se oli 120 minuuttia viikossa. No eihän se kaikki ole tarpeetonta työtä ja osasta siitä saadaan myös tulovirtaa, mutta me olemme vakuuttuneita, että noissa minuuteissa on myös niin sanottua turhaa työtä. Ja jos sitä turhaa työtä saataisiin varttitunnin viikossa vähennettyä, ihan sillä, että prosesseja tehostetaan tai mietittäisiin sitä, että mitä sieltä metsästä oikein tarvitaankaan kerätä. Saataisiin varttitunti pienennettyä. Sen taloudellinen vaikutus meidän arvioiden mukaan on runsaat 3 miljoonaa euroa vuodessa koko alalle ja per yritys puhutaan myös, saisiko 2 tonnin summasta per kone. Ja se on merkittävä osa jo keskimääräisen yrityksen tuloksesta, tai sanotaan, että suhteutettuna siihen nollaan, niin se on todella paljon. Eli tätä kautta pystyttäisiin sitä tulostasoa aika paljon parantamaan. No sitten siihen kannattavuuteen mä oikeastaan ehkä ohitan nämä, voitte myöhemmin tutustua näihin, jos haluatte, mutta se kannattavuus, mikä mä sen nollan kerroin teille, se perustuu meidän tehtyyn selvitykseen, jossa meillä oli kaiken kaikkiaan meidän jäsenyrityksistä yli 1000 yritystä, joiden tietoja me haimme. Metsäpuolelta lopulta löysimme vähän yli 400 yrityksen tiedot ja niistä sitten kun analysoitiin, niin se nolla sieltä ulos tuli. Mutta se, minkä haluan teille kertoa, että mikä on tunnistettava, kun me puhumme tämän alan kehittymisestä ja kehittämisestä, niin mä väittäisin, että meillä on kourallinen yrityksiä, eli noin joka 5. yritys. Voisi sanoa, että sillä on hyvät edellytykset panostaa myös kehitykseen, koska heidän tulostasonsa on tuolla liiketuloksella mitaten yli 10%. Sitten meillä on toinen 5, jotka on tuossa 5 ja 10 välissä. Niilläkin on jonkinmoiset edellytykset. Mutta kyllä mä väitän, että meillä on tämä joukko, mikä on täällä hännän päässä. Niitä on 60% tuossa aineistossa olevista yrityksistä. Ja kun niiden tulostaso rupeaa lähenemään nollaa, niin millä eväillä siellä sitten kehitetään? Toki sieltä totta kai osaavat ihmiset, ne ehkä nousee sieltä ylös, mutta tämä on kuitenkin se joukko, joka meillä tässä valtakunnassa sitä puunkorjuuta
valtaosaltaan tekee ja huolehtii siitä, että meillä myös se 10-15 miljoonaa kuutiota saataisiin tulevaisuudessa lisää. Ja jos emme tuosta olla huolissaan, että miten nuo pystyy kehittämään omaa toimintaansa, niin silloin voisi sanoa, että meidät hukka perii. Tuosta ei sen enempää. Eli noista lähtökohdista me ponnistamme eteenpäin ja vaikka meillä on niin sanotusti näyttää hyvä menneisyys, me olemme kilpailukykyisiä, me saamme isot määrät puuta korjattua hyvällä laadulla, niin tulevaisuudesta se ei vielä takaa yhtään mitään, vaan meidän pitää tehdä myös tälle asialle jotakin. Ja tuossa on nyt sitten vähän jokaiselle jotakin haastetta. Poliittisella puolella näkisin, että tämä valtakunnan hallituksen biotalousohjelma kaikkinensa, ja siellä tämä puuta liikkeelle ja investointien edellytysten parantaminen, se luo hyvän pohjan. Ja tänään on kuultu, että tuokin ohjelma sinällään kuitenkin sisältää hyvin paljon monennäköisiä haasteita, että ei se ole mikään itsestäänselvyys, mutta kyllä me tervehdimme ja kannatamme ja teemme työtä sen eteen, että ne asiat menee eteenpäin, koska ne luo kuitenkin hyvää kysyntää meidän koneyrityksille. Ja vaikka lähtökohta kehittämiselle on hieman heikko, niin on tämä joka tapauksessa parempi tilanne kuin se, että jos meillä olisi kysyntänäkymä niin kuin aleneva. Eli se on niin kuin sieltä poliittiselta puolelta, ja sen verran voin ottaa itsekin kantaa tähän tänään monessa puheenvuorossa esillä olleeseen metsävaratietoon, niin kyllä me yrittäjinä näemme sen, että se pitäisi saada mahdollisimman vapaasti käytettäväksi, koska se, vaikka koneyrittäjät ei tänä päivänä ole hirvittävän aktiivisesti siellä puumarkkinoilla, eikä edes metsähoitomarkkinoilla, niin kuitenkin meidän pitää luoda toimintaedellytykset sellaisiksi, että koneyrittäjillekin olisi halutessaan mahdollisuus tulla markkinoille pieninä toimijoina. No sitten asiakastaholle, se on tietysti aina vähän paha mennä parantamaan toisten toimintaa, että laitettaisiin nyt ensin oma pesäkin kuntoon, mutta pakko tässä on muutama viesti asiakastaholakin laittaa, koska he vaikuttavat merkittävästi siihen, miten tuo kausivaihtelu saadaan pienemmäksi tai jos se sieltä vielä kärjistyy. Ei he toki yksin sitä ratkaise, koska niin kuin tänään on kuultu, niin siellä on muun muassa lainsäädännöllisiä esteitä, männyn kesäaikaisten varastojen kuljettamiset ja muut. Niitä ehkä meidän pitäisi saada yhteistyössä sieltä karsittua, mutta väitän, että siellä on kuitenkin vielä ostajaorganisaatioissakin paljon tehtävää, jotta vakiintuneista toimintatavoista, että talvella vaan korjataan, niin pitäisi päästä, tai väärin nyt vain korjataan, mutta korjataan suurin osa puusta talvella, niin päästäisiin eteenpäin. Näiden tuottamattomien töiden osalta he on ratkaisevassa asemassa, ja sitten myös tuon talouden suhteen niin sopimustoiminnassa ovat aika merkittävä tekijä tuolla markkinoilla. Mutta ettei tämä nyt mene vain, että muille tavoitteita, niin totta kai kyllä me nähdään, että koneyrittäjien omassa toiminnassa on vielä paljon kehitettävää. Siellä pitäisi hankkia uusia tukijalkoja liiketoimintaan, johtamista pitäisi kehittää, meidän pitäisi teknologiaa kehittää, ja tästä ennen kuin puheenjohtaja heittää minut täältä kokonaan pois, niin minä heitän sitten vaikkapa työtehoseurallekin yhden haasteen. Se liittyy tällaiseen liiketoimintaohjaamovisioon. Me olemme yrittäneet Tampereen teknisen yliopiston ja Tampereen ammattikorkeakoulun, ja oli siinä pari yksityistä yritystäkin mukana, niin kehittää tällaista työkalua koneyrittäjille niin, että he saisivat sen oman pienen yrityksensä kaiken informaation haltuun ja pystyisivät näppärällä tavalla käyttämään sitä tietoa oman toimintansa kehittämiseen ja johtamiseen. Mutta tähän on ollut äärimmäisen hankala saada ulkopuolista rahoitusta. Tämän heitän nyt vaikka työtehoseuralle, jotka olette ansiokkaasti mukana alan kehittämisessä, niin voisitte tekin miettiä vaikka tätä, että pystyisikö tästä löytämään jonkinnäköisen konsortion, koska mä olen ihan 100% varma siitä, että tämän tyyppisen työkalun kehittäminen toisi tähän pienyrittäjäkenttään ihan uudenlaista vaihdetta, eli onko tämä nyt sitten koneyrittämisen johtamisen digiloikka, viitaten siihen, mitä sanoit digiloikasta tuolla aikaisemmin. Mutta tähän on hyvä päättää haastetta työtehoseuralle.
Kiitos Simo, otetaan se vastaan ja tuossa kun oli ajankäytön tehokkuutta sulla tuossa aiemmin, niin otamme myös siltä osin sen vastaan, että tätä työtähän on tehty. Kiitos. Nyt mennään sitten suoraan Karin esitykseen ja otetaan sitten ehkä muutama kysymys vaikka teille yhteisesti. Palojärven Kari, ole hyvä. Kuuluuko? No hyvä. Tässä on edelliset puhujat on vähän niin kuin tyhjentänyt mutta mä pidän pitkän puheen, kun mä oon ainut, mikä estää teitä menemästä kahville. Mä oon tässä välillä. Elikkä osaamisen kehittämisen haasteet, niin mä vähän tuon veljesjärjestön Jyrän kanssa vähän jaettiin, että katsotaan vähän eri asenteesta. Elikkä meillä kuljetuspuolella niin mä jaan ensin, että yrittäjät, uudet ja vanhat yrittäjät, niin kyllä selkeä ongelma uusilla yrittäjillä on tämä byrokratia ja tämä kaikki lippulappusorkesteri, mitä tässä on. Ja sitten toinen, mikä tulee heti uusilla yrittäjillä, on se, että sä et voi harjoitella päivääkään. Sun pitää olla niin kuin 101% tehokas ensimmäisenä päivänä, kun sä alat yrittäjäksi. Katteet ja tulokset on samaa luokkaa kuin tuolla konepuolella, ei me olla sen kummemmassa, että metsäteollisuus on pitänyt meistä hyvin huolta siinä mielessä, että ei päästä että konemiehet tekee tiliä enemmän. Ne teki ennen, mutta ne on nyt onneksi valunut tänne samalle tasolle, kun menimme, ollaan hyvin tyytyväisiä tilanteeseen. Mutta sitten vanhoilla yrittäjillä meillä on se ero tuohon koneyrityksiin, että täällä on jopa toisen polven koneyrittäjä, mutta meillä on jopa 4 polven kuljetusyrittäjiä, jotka on 90 vuotta vanhoja yrityksiä. Ja paras kestävin tie siihen yritykseen on se, että se sukupolvi vaihtuu. Ihan pystymme tästä, ei tule ketään puupuolelle tai tulee niitä, mutta ne on sitä vaihtuvaa taimiainesta, jota tulee ja menee. Eli täälläkin on muutamia kuljetusyrittäjiä paikalla, niin 2 sukupolvea taitaa olla vähiten. Eli se yrittämisen oppi tulee sieltä isiltä tai äiteiltä. Äiteet hoitaa sen talouspuolen, isät sen käytännön puolen. Ja se kyllä asenne tulee vähän sitten, että tähän sanotaan kouluttautumiseen on vähän hankala yrittäjä, joka on 30 vuotta pysynyt hengissä näinkin kovalla alalla, niin sitä on aika hankala houkutella välillä. Ja sitten tietysti tämä resurssien ja ajan käyttö, niin se on tietysti pikkuinen ongelmallinen yrittäjille. Meillä yritysten keskikoko on noin 2,2 autoa per yritys. Kiitos Metsätrans-lehdelle hienosta tilastosta, josta se tulee. Ja siinä se yrittäjä tekee 2600 tuntia, noin mediaaniyritys, niin se on 1,5 kuljettajan työpanosta, niin kyllä sieltä on aika hankala ne yrittäjiä sitten houkutella tänne koulutuspuolelle. Sitten kuljettajat, niin tästä yksi yrittäjä sanoi hyvin, itse asiassa meidän varapuheenjohtaja Vartiamäen Jarkko tuolta Pohjanmaalta sanoi, että ennen vanhaa 10 vuotta sitten ihan tämmöinen normi perustyöntekijä, niin se pärjäsi hyvin, ettei mitään. Nyt pitää olla huippuammattilainen, että tulee yhtään rahaa taloon. No miten se sitten se uusi kaveri? Ja kun tätä puunajoa ei todellakaan opi lukemalla, pitää ajaa puuauto. Eikä riitä, että ajaa kesäkelissä. Pitää ajaa talvellakin. Ja huonosta paikoista ja hyvistä paikoista. Niin mites toi harjoittelija sitten sopii tähän kuvioon? Todella huonosti. Vähän tuossa jo Juhan kanssa sovittiin, että mennään jonnekin ministeriöön tai jonnekin, niin ongelma on se, että jos meillä puuauton 9-akselisen pitää noin 100 € tunnissa tienata. Sinne tyrkätään se harjoittelija. Se tienaa 50 € tunnissa. Sille pitää maksaa normaali palkka kuitenkin. Eli päivässä tulee 400 € pataan. Ja kun tulokset on plus minus nolla, niin aika vaikea löytää harjoittelijan paikkoja. Sitten meidän vanhoilla kuljettajilla, niin siellä on kyllä, ne haluaisi ajaa puita. Eikä kaiken näköisiä lippulappusia olla suorittamassa ja koulutuksessa. Ja nythän tämä niin tuli tuolta koneyrittäjien puoleltakin, että tämä tämmöinen
muu työ on lisääntynyt. Mehän pidetään asiakkaan varastokirjanpito yllä. Ne on ihan vääriä miehiä varastokirjanpito. Ne pitäisi kyllä, huippuammattilainen puuautokuski, niin sen pitäisi antaa ajaa puita vaan pirusti. Joku sitten saa taustalla niin vähän pienemmällä parkalla ja pienemmällä osalla seuloo niitä, että kuinka paljon puita meni ja minne meni ja minkä takia. Sitten osaamisen kehittämisessä, niin tästä yksi esimerkki. Meikäläisen kortteja. Mä en voi tehdä remonttia sillä pajalla, kun mulla ei ole tulityökorttia. Mä en voi ajaa kesällä soraa, kun mulla ei ole tieturvakorttia. Sitten mä en voi ajaa millekään muulle tehtaalle kuin tuonne Oulun tehtaalle. Että Varkauteen mä en voi viedä, kun mulla ei ole Varkauden korttia. Huippuammattilaisella kuljetuspuolella niin voi olla toistakymmentä erinäköistä korttia, jos se nyt ajaa vähänkään muuta kuin puuta. Ja joka tehtaalle eri laput ja joka firmaa eri laput, niin eihän tästä tule mitään. Tähän menee se mielenkiinto kouluttamiseen. Kun meillä on niin kuin jatkuva, meillä on ensinnäkin direktiivin mukainen 5 päivää on pakollinen. No se puupuolella on saatu hoidettua hienosti. Mutta sen lisäksi tulee kaikki nämä sälät mukaan, niin ei kyllä paljon enää intoa ja mielenkiintoa ja rahat riitä kyllä lisäkouluttamiseen kuljettajien osalta. Eikä oikein isäntienkään osalta. Kyllä nekin alkaa olla ihan niin kuin sitä ja myöten täynnä. Sitten tähän rekrytointiin, niin uudelle alalle tulijat, niin se pitäisi olla mahdollisimman realistinen se näkemys, että mitä tämä on. Se on mun mielestä niin kuin järkyttävää resurssien tuhlaamista se, että me koulutetaan jotakin, niin kuin kerran kävi tuolla Rovaniemen mettäoppilaitoksessa, siellä tuli, olisiko niitä kymmenkunta kaveria tuli metsäkonekoulusta ja ensimmäinen ne haki veturinkuljettajakoulutukseen siitä, niin suuri osa. Niin silloin meni kyllä ihan niin kuin mettää se on. Kallis koulutus, niin sitten ne kaverit pitäisi, niin kone- ja autopuolella molempien, ne pitäisi saada jäämään alalle. Ja jos niillä on niin kuin jonkunnäköisiä semmoisia, viherpiiperoajatuksia, että metsässä saa kuljeskella ja hyppelehtiä hauskasti, niin se menee kyllä silloin aika paljon mettää se homma. Ei jää konemieheksi tuonne alalle. Ja sitten tämä ajattelu, tämä on tosi hieno homma nyt tänä aikana, että meillä on ala, joka niin selkeästi on niin menossa ylöspäin, kasvavia puunkorjuumääriä ja tekemisen määriä, ihmisiä tarvitaan lisää. Niin sehän on hyvä viesti, mutta ei se nykyään enää riitä. Tänä hetkenä se voi riittää, kun työttömiä on siellä sun täällä, mutta pidemmällä jatkalla. Vaan ongelmaksi tulee se, että miten me saadaan pysyä nämä, jotka on jo meillä töissä. Sehän on se. Nimittäin nythän on meillä ei kuljetuspuolella ihan tiettyjä alueita lukuun ottamatta, tiettyjä pitäjiä lukuun ottamatta, niin ei välttämättä ole kuljettajapulaa, koska meille tulee rahtipuolelta väkeä. Meidän kaikkien aikojen paras puukuormaaja kisoissa 5 kertaa vai 6 kertaa Sirenin Kaitsu on voittanut, niin Kaitsukin ajaa nyt puita, kun ne rakennushommia on. Sano mulle, voitti Porissa mestaruuden, niin sanoi, että mitä sä oot hommannut, sanoi, että hän on noita keittiökaappeja asennellut. Ei ole poliisi olkapään takana kyselemässä, että miten sä oot tänään, onko sä ajanut kiltisti vai onko sulla ylikuormaa vai mitä se on. Saa ihan niin kuin rauhassa tehdä töitä. Eli tuommoinen työviihtyvyys, lainsäädäntö, työajat, kaikki nämä, niin meidän pitäisi saada pidettyä ne nyt, jotka on pelissä mukana, että sitten jos tämä muu talous nousee, että ne on sitten vielä käytettävissä. Jos sieltä alkaa tulee sieltä huipuista, niin vaikka niitä Ponssen koneita tai Timperiäkin Jondeiren koneita tekee sinne tehtaaseen, että me menetään niitä hyviä tekijöitä, niin siitä me vasta liemessä ollaan. Ja tässä on viimeisenä kuvana niin tämä puukuljetuksen sydänkäyrä, kuukausittain ajossa olleet autot. Niin näette tuolla tammikuu 2010 alkanut kerään listaa, tämä on Luken tilastoja, niin tuonne heinäkuulle 2012 tuo sydänkäyrä on aika tasaisesti läpättänyt.
Ja mitä ihmettä on tapahtunut viime vuosina? Meillä on siis koko ajan paremmat niin kuin informatiiviset järjestelmät. Missä on puita, kuinka paljon on puita, kuinka niitä käytetään. Ja nyt meillä hakkaa toi ajosuorite niin ihan älyttömästi. Ajossa olleita auto kuukaudessa. Ei tuosta tule mitään. Aika monella ihmisellä on asuntolainaa tai jotain muuta, niin miten me saadaan ne kuskit pysyä? Viime syksystäkin voi sanoa, että meillä oli semmoisia yrityksiä, jotka sanoivat, että ensimmäisen kerran 60 vuoteen tai toinen kerta 60 vuoteen, kun lomautetaan. Ja mun mielestä niin kun katsotte, saankohan mä tällä näytettyä jotenkin, niin toi marras-joulukuu, mikä näkyy itse asiassa noissa Koneyrittäjäliitonkin tekijäkalvoissa, niin oli se, että marras-joulukuussa niin vähän ruvetaan himmailemaan. No minkä tahansa ruvetaan himmailemaan? Tämä on tietysti meikäläisen oma ajatus, mutta silloin himmaillaan tilinpäätösvarastoja asiakkaille. Ja kun osassa maata on maailman parhaat tekokelit, on 10-20 senttiä lunta, 5 astetta, 10 astetta pakkasta, ei mitään kuin himmaillaan ja odotetaan, että vuosi vaihtuu ja tammikuun ei ensimmäinen päivä, vaan 2 viikkoa vähän suunnitella ja sitten pitäisi painaa kaasua pohjaan, kun on metrin lunta ja 30 pakkasta. Ja siinäkin palaa rahaa, mutta tietysti tilinpäätös näyttää paremmalta ja joku saa vähän isomman bonuksen tai tulospalkkion, niin se on vähän kivempi, mutta ihan selvästi. Tosin sehän tulee sieltä lankunostajasta Englannista. Sekin himmaa silloin, ettei se ota tavaraa sinne varastoonsa. Koko ketju himmaa, niin sitten mekin siellä metässä himmataan. Parannettavaa on kaiken näköistä. Kiitoksia. Kiitos Kari hyvästä esityksestä. Huomasitteko muuten, kun tuossa oli noita ajokortteja, niin siellä oli jonkun syntymäpaikkana Salla. Se on ihan kunnioitettava paikka. Mutta ei Naruskalla kuitenkaan. Ei, mutta aika lähellä. Niin. Oliko Karille nyt joku kommentti tai kysymys? Musta siinäkin oli vähän tämmöistä pientä provosoinnin yritystä. Aina vähän pitää. Tomi oli. Joo, ihan tämä oli musta mielenkiintoinen tämä viimeinen dia ja tuossa mitä on puhuttu, tämä kausivaihtelu ylipäätänsäkin, niin musta se on sellainen kysymys, johon meidän pitää kyllä yhdessä panostaa, että mehän on Metsäteho laskenut, että kausivaihtelu aiheuttaa noin 100 miljoonaa meille ylimääräisiä kustannuksia vuositasolla teollisuudelle ja se on tärkeässä roolissa ja tämä on musta mielenkiintoinen kanssa, että miten nämä niin kuin heiluu. Osaatko arvioida sitä, että mikä rooli tässä on tällä ikään kuin mitta- ja massa-uudistuksella, koska sehän tarkoittaa sitä käytännössä, että yhdellä yksiköllä viedään enemmän, mutta mikä se rooli tässä on? No sanotaanko näin, että provosoivasti sanottuna, että nyt me pystytään toteuttamaan kaikki asiakkaan hullummakin ajatukset. Ja silloin kun täräytetään, siis nythän on tehot ihan, voi sanoa tällä kalustomäärällä, niin meillä aika järkyttävästi liikkuu puita. Niin se kyllä pahentaa, että jos joku keksii jonkun hölmön, että siirretään 30 000 muttia tonne tästä, niin se aika nopeasti tapahtuu. Se varmaan vaikuttaa vähän. Mutta kyllä toi niinku en ole ihan syviä syntyjä keksinyt, että miten tuo on alkanut nyt niin tällä vuosikymmenellä väpättää noin pahasti. Erinomaisen huono juttu meidän yrittäjille ja kuljettajille. Hyvä siinä ainakin se, että me ollaan kasvun kynnyksellä, niin meillä on tavallaan mahdollisuutta kasvaa. Joo, kapasiteettia on, että Äänekoskelle tulee puut vaan kun on portit auki, niin varmasti tulee puut. Joo, mutta tuo mitä Kari otti esille, tämä opetuksen niin kuin laatu tai taso, että miten me hoidellaan se niin, että ne olisi valmiimpia tuolla viemään sinne auton ohjaamoon, että sinne uskaltaisi heitä ottaa, niin se on ehkä semmoinen yhteinen haaste, mikä täytyisi Joo, se on varmasti ja siinä nimenomaan tämä työssä oppiminen, että kun ei tätä puunajoa, sama se on vähän konepuolellakin, että kun sitä ei vaan kirjoista opi kuin pienen siivun ja sitten se pitää siellä vähän niin kuin tämä yrittämisen homma, niin kuin Pasi tuolla sanoi, että on niin kuin kokemuksen kautta oppinut, niin kyllä se aika pitkälle vaan sinne menee, mutta nyt kun ei pysty harjoittelemaan yhtään, niin se on vähän haastava tilanne. Pitäisi olla niin kuin koko ajan se kalusto ja kun tehdään, niin pitäisi olla niin kuin maksimisuoritus, koska semmoinen
aika hyvä ei riitä enää. Aivan. Nyt meillä olisi kahvin aika. Ennen sitä yrittäjille myös. Tässä on kaikille 3 yrittäjän edustajalle ja yrittäjälle leimakirves ainakin. Täältä tulee vielä muille, mutta meillä olisi nyt 20 minuuttia aikaa käydä kahvilla ja palataan sitten paneelikeskustelun merkeissä. Eli 20 minuutin kahvitauko, olkaa hyvät.